mikäs keila meillä tänään? No kaikenhan ei tarvii aina olla hienoa ja uutta ja joskus saattaa olla, että ukilta on vaikka saatu joku vanha kela, joka käteen nyt tuntuu vähän tämmöiseltä, että eiköhän tästä ole enää mihinkään, mutta ei se aina tarvii olla niin uutta ja hienoa. Katsotaan, pistetään tämmönen Okuma vanha kela huoltoon ja katsotaan mitä siitä saadaan. Otetaan ensin kampi irti täältä ja puola irti. Taas on siellä niitä muoviprikkoja, joita mä vihaan. Noin ja nyt sitten pitäisi arpoa tätä myötäpäivää auki. Noin. Onpas eri. Nyt tarvii ottaa kuvaa. Neulalaakeri on täällä sisällä hyvin erilainen kuin aiemmissa keloissa mitä on huole. Systeemi. Minkähän uskaltaisin tämän tästä ottaa? On aika erikoinen. No niin. Pikkasen oli jumissa. Noin. Sitten vielä tuopi tässä. Tässä rungossa oli tämmöiset suojapaneelit sivuilla. Nyt kun saa paneelit irti, niin siellä on sisällä niin nuo rungon ruuvit.
Sittenpä me ruvetaan putsaamaan osia täällä, niin ja kasaus. Sitten ruvetaan kasaamaan, eli osat on nyt putsattu ja niin katsotaanhan miten se saadaan vielä kasaankin. Eli rasvaillaan kasatessa niin sanotusti. Voitais aloittaa siitä, että otetaan, oliko sulla mulle kansi tällä? Saadaan rasvaa niin kannen. No mä saan ton paperille. Otapa siihen videolle hei nopeasti, miten paljon paskaa tuli kun putsattiin osat. Siellä on Braglen seassa kaikki paska mitä tästä kelasta yhdessä. On vanha kela, niin käytän nyt vähän enemmän rasvaa tässä kasaamisessa. Niin voipi olla, että ensi kerralla se lentää jorpakkoon ennen kuin huoltoa tulee. Täällä oli tää tämmönen osa, joka tätä Puolan pyörimissuuntaa lukittaa. Niin. Sinne. Sitten rasvaillaan tää itse poski täältä, eli tää runko-osa, niin ne kohdat missä on liikettä tulee. Tälle oli varmaan tuo ruuvi. Noin. Seuraavana laitetaan sinne vaikka valmiiksi Puolan akseli. Niin rasvataan hyvin täältä nyt toi kolo, missä toi päärattaahammas tuolla liikkuu. Ja itse tätä ratasta tästä päältä, niin se liukuu sinne päällä kivasti. Ja nuo rattaahampaat tässä nyt sitten sammat. Ja nyt käytän tosiaan, kun on todella vanha ja kulunut kelaa, niin käytän vähän enemmän tätä rasvaa. Niin normaalisti en ehkä käyttäisi ihan näin paljon. Sitten tää itse iso tämmönen roottoriratas, niin annetaan nyt ensin tonne laakereille niin öljyä. Noin. Sitten rasvaillaan täältä. Noin. Ja tässä roottorissa oli nyt semmonen kiva pikku vippas juttu, että koska täällä on tää pohjaratas, niin tämmönen soitio, niin silloinhan tää pitää olla kohiste, että se toimii oikein. Niin otetaan tuolla on tämmönen kohistus, punainen kohistusviiva, niin otetaan se nyt tuohon eteen. Saadaan se tohon. Ja tässä isossa rattaassa on kohistusrenki. Ja nyt mä koitan varmistaa, että se meni, niin mä tarviin vähän valoa, että mä näkisin ton. Mä luulen, että mä osuin. Luulisin, että osuin. Se selviää meille kohta. Nyt tässä vaiheessa rungon tää toinen puoli poski, niin otetaan tännekin kevyt rasva tuohon. Tommonen riittää. Sitten heitellään se sieltä kiinni. Ja heti ensimmäisenä kohta niin tarkistellaan, että varmasti osuu. Se kohdistus onnistuu. Noin. Ja kohdistushan me päästään vaikka tällä kammella nyt sit koittaa, että se pyörii siellä oikein. Kyllä vaan. Ei olla kinnaamaan niin sanotusti. Ei mene pikkuhiljaa enemmän ja enemmän vinoa se kohdistus.
Hyvä. Sitten meillä oli täällä seuraavana. Tai pistetään tuo ensin tuo poski kiinni. Järjestys oli varmaan se, että tää pienin tuli tänne alas. Sitten oli takimmainen. Ylin. Ennen neulalaakeria sillä pohjalla oli toi. No nyt sit se neulalaakeria ja siitähän meillä irtos noin neulat, niin laitetaan sillä lailla, että rasvataan ensin vähän, niin pysyy ne neulat siinä helpommin kiinni. Muistatko, tykkäsinkö neulat ulkokautta vai sisäkautta? Ei mitään. Joku sama. Ulkokautta ne saa sisään. Pysyy kivasti kiinni, kun siellä on rasvaa pitelemässä. Noin. Jatka. Toisinpäin. Ja noin. Ja sitten Sitten meillä oli se pikkujousin. noin. Noin. Ja nousi. Noin. Noin. Hyvä. Sitten rasvataan ja öljytään tää Matoratas. Sitten tiputetaan siihen neulalaakerin sisäsukka. Noin. Ja noin. vähän öljyä myös tähän sisäsukkaan, koska neulalaakeриhan meni nyt ainoastaan rasvaa sen takia, että saatiin pysymään esille ne neulat siinä. Eli tällä levyllä lukitaan nyt sitten se. Eiks nyt? Laitetaan sitten nää posket paikalleen. Niin. Tää oli tältä puolelle. Ja tää oli 2 ruuvilla kiinni. Tuolla ja sitten
tuosta. Eiku anteeksi, tähän tuli musta. No. Semmonen pieni mutta, että se musta tulee vasta sitten kun tuo toinenkin poski. Elikkä sitten tämä tiutetaan tuonne alle. Noin. Noin. Olisikohan nyt semmonen joker. Toi on varmaan tosta. Olisiko mielenkiintoista tehdä jakso, missä tehdään itse hiilikuitulevyt tommosen kelan? Se voisi olla. Tiedätkö, miten rakennatit? Joo. Supertuunaus. Sitten putsataan kelaa ja kädet rasvasta. Tämähän on vähän käsivoidetta tää präkkiä, tällä kannattaa ensin. Se tulee putsit käteen. Jos muuten jengi kipuilee näitten kahvojen tän tämmösen silikoonisen nupin kanssa, että se muuttuu semmoiseksi tahmeeksi ja rasvaseksi, tuntuu että se on pilalla, niin Tracklella pystyy puhistelemaan yllättävän hyvin niitä. Tulee yllättävän puhtaaksi. Toinen mitä on käyttänyt, kun näitä tämmöisiä nuppeja on vähän vaikea tuolta netistä löytää, että löytyisi oikeanlaiset nupit, tilaisi uudet. Niin jos ei löyä, niin mä oon vetänyt tämmösen nupin päälle niin pätkän putistesukkaa ja sitten sitterillä liekittänyt sen kireeksi. Toimii yllättävän hyvin.